Hyvää iltaa kaikille. Siitä aikaa, kun on näissä juhlissa näin paljon väkeä. Se on mukava. Minä kyllä puhun kun vaan, ja me kyllä puhumme kun vaan joku kuuntelee. Ja puhumme vaikka ei kuunteliskaan. Mutta aina se on hauskempi, kun on kuuntelijoita. Ja koitetaan silti pysyä asiassa. Tänä iltana on puhe näistä laajakaista yhteyksistä. Ja teitä kun kahtelee, niin selvästi kaikki netin käyttäjät. Ja joka ei vielä ole paljon, niin tauti ei kun pahenee vaan, että kun tässä päästään kunnon mahdollisuuksiin kiinni. Ja kun katsotaan aikaa eteenpäin, muutama vuosikaan tai edes kuukausia, niin tauti on pahenemaan päin. Minun nimi on Jari Jussila ja on tätä laajakaista hommaa. Tietenkin näissä hommissa on ollut pitkä aikaa, vuosikymmeniä, mutta nyt sitten viimeisen vuoden ajan tuolla Pudasjärven suunnassa ja nyt jo viime keväänä se oli, kun käytiin täällä Taivalkoskellakin, että on sitä pyöritty tällä kairalla, niin juuri tämän asian kiinnostus. Aloitetaanpa tuosta. Me ihmiset teemme valintoja elämässämme ja tekin olette tehnyt monia valintoja. Muun muassa se, että asutte Taivalkoskella. Onko se pakko asua täällä Taivalkoskella? Eikä se ole pakko asua, mutta te haluatte asua. Täällä teette töitä. Me haluamme valita asuinpaikkaa ja työpaikkoja. Työpaikka kyllä monesti heittää niin vähän muualle kuin minne itse haluaa, mutta kuitenkin hiljalleen se veri vettää suuntaan ja sinne kotiseudulle päin. Me haluamme opiskelupaikkoja valita ja tietenkin se, että mitä teemme työksemme. Ainahan että jäljestäpäin voi vähän arsinoida, kun elämää katsoo taaksepäin tämmöisenä niin kuin kohta aikamiehenä, että niin onkohan tullut tehtyä oikeita valintoja. Mutta se on niitä syvempiä kysymyksiä. Ja sitten valintoja on myös se, että niin missä se vapaa-aikansa viettää. Josta näyttää, että te olette enimmäkseen Taivalkosken vakituisia asukkaita, eli mökkiläistä yhtä porukasta. Silloin ei jappasta sitä sen kummempaa, mutta näkyyhän noita täällä kulkevan noita muualta tulijoita loma-aikoina ja vapaa-aikoina. Ja siinäkin tehdään semmoista tiukkaa valintaa, että niin mihin sitä mennään. Tarjontaahan on monella. No sitten näistä palveluista. Te olette huomannut, että palveluthan ei kun parane. Verotoimisto on häipynyt ja ajat sitten ja työvoimatoimisto on siirtynyt toisiin konttoreihin. Ja monet noista terveydenhuollon palveluista, nehän nyt tarvitaan ja ne melko pitkään pyssykin, mutta palvelut kuitenkin paranevat, mutta ne siirtyy tuonne nettiin. Se on semmoinen vääjäämätön tosiasia, että niin paremmat palvelut löytyy netistä ja kun on vähän tingattu näitä vaikkapa verottajalta, että niin no miksi ne sinne nettiin laittaa? No siksi tietenkin, kun Taivalkoskella ei oikeastaan tarvitsisi kuin yksi ihminen, no niin kuin väkimäärän puolesta tai kaksi ihmistä, mutta ei ole semmoista taitajaa olemassa, joka kaikki teidän verokysymykset hallitsisi täällä paikalla. Ei riitä yksinkertaisesti osaaminen kaikkiin teidän kimurantteihin kysymyksiin ja tilanteisiin. Mutta kun laitetaan tämä palvelu nettiin, niin siellä on koko asiantuntemus, mikä verottajalta löytyy, niin helposti saatavissa. Kynnyksenä on vain se, että pitää päästä sinne nettiin. Mutta se on sitten se kaikki ammattitaito siellä käytettävissä ja osaamista. Nämä nykyiset yhteydet, nettiyhteydet ei ole vielä riittävän hyvää. Niitä pitää parantaa ja varsinkin tuolla sivukylillä on paljon parannettavaa. On sitä tässä kirkolla ja tässä niin niitä pitää parantaa ja niitä on lähdetty parantamaan. Tietenkin me itse rynkytämme aina ja juonittelematta kun ei toimi ja harmittaa niin kauheasti. Kun voisi jotain tähdellistä asiaa, vaikka auton varaosia pitäisi hankkia netistä, niin ei taho löytyä. Ja sitten että se nettiyhteydet saataisiin hyväksi, niin
pitää käydä käsiksi tuohon tekniikkaan. Mennään kohta noihin palveluihin, mutta niin tässä kalossa näköjään tulee tuohon tekninen asia. Että vejetään taas pirttiin, joka pirttiin vejetään piuha, mutta nyt ei vejetä sitä kuparipiuhaa niin kuin 50, 60 ja vielä 70-luvulla, vaan vejetään se tämän päivän uusin piuha, joka on se maailman paras, eli tuo valokuitukaapeli. Se on maailman paras tietoliikenne siirtotapa. Nämä verottajat ja kelat ja nämä julkishallinnon palvelut, niin näitähän me kaikki käytämme. Osaa käytetään muutaman kerran elämässään, osaa käytetään näitä viikoittain, kuukausittain. Meillähän on muuten nyt tullut tuo yhteispalvelupiste. Osa on varmaan ainakin kuullut ja ehkä käyttänytkin sitä. Sehän tällä hetkellä tarkoittaa, voiko se Kari, jos sanon väärin, tarkoittaako se sitä, että siellä on paikka, missä voi käydä hoitamassa monen instanssin asioita? Niin. Se on paikka, jossa voi käydä hoitamassa monen instanssin asioita ja tarvittaessa sieltä yhteispalvelupisteestä voidaan kilauttaa kaverille, että miten he asioivat. No niin, aloittamisvaiheessa. Joo. Ei oikein vielä tiedetä mihin kilauttaa, mutta siinä on menossa. No niin. Ja minä väitän, ja moni muukin väittää, sanathan on pantu vielä muuhun. Että niin tämä yhteispalvelupistekin se on vain välivaihe tässä nettipalveluihin menossa. Koska niin kun meillä on nyt yhteydet kunnossa, niin meillä on jokaisella kotona se yhteispalvelupiste. Silloin kun nettiyhteys on kunnossa, niin meillä on jokaisella kotona se yhteispalvelupiste. Toki on asioita, joissa hyvä neuvonta on paikallaan, että tarvii vähän apua. Että ehkä se tuo yhteispalvelupiste noin fyysisenä pisteenä se saa olla vielä aika pitkään, mutta suuntaus on se, että ne palvelut tulee kotiin päin. Milloinkas teillä muuten viimeksi on verojohtaja tai verovirkailija käynyt kotona? Jos ei jonkun emäntä satu olemaan tai isäntä tuo asuu. Jollakin on semmoinenkin onni, mutta niin täältä netin kautta se tulee kotiin. Verottaja on esittänyt sanallisesti tämmöisen kuvailman. Nyt jos mennään Verohallinnon sivuille, niin siellä on tekstiä ja lomakkeita ja tietoa vaikka kuinka paljon. Ja siellä voidaan täyttää yksinkertaisimmillaan se muutosverokorttihan siellä haetaan netistä. Täytetään se siihen. Jos on vähän monimutkaisempi asia, niin siinä tässä vuonna 2014, se on muuten ensi vuonna, pitäisi tulla semmoinen palvelu, että kun täytä jotain hankalaa lokeroa, lomakkeistoa siellä, jotta asiaa vie eteenpäin. Ja sitten kun jotain asiaa ei osu, niin paina sitä ruudun oikea alareunan kysymysmerkkiä. Sieltä paukahtaa joku virkailija mulle siihen tällainen nokitusta. Miten se näin? Nokitusta ja kysyy, että jaa, että sinä olet tuohon asti näköjään päässyt tuossa asiassa, että onko tämä vaikeaksi, mikä nyt? Ja se sitten selvittää mulle sieltä, niin kuin uutisten lukija, paitsi että minä saan juonitella sinne sekkaan ja tehdä omia lisäyksiä ja kysymyksiä. Ja se neuvoo minua sieltä suoraan kasvoista kasvoihin. Ja sittenhän minä taas osaan jatkaa ja se häipyy varmaan neuvomaan jotain seuraavaa. Yhtä tumpeloa, että niin tähän malliin nämä palvelut on menossa, että ei sieltä se ihminen häviä pois. Me ei haluta, että se ihminen häviää. No, tässä nyt on selvästi niin joku muu seurustelutilanne tässä kuvassa menossa, mutta joka tapauksessa se tekninen asia, mikä tässä on, niin tässä on tämmöinen videoyhteys, kuvapuhelinyhteys. Tämmöisiä kuvapuhelinyhteyksiä nyt viritellään vähän ympäri Suomea ja tässä on selvästi tämmöinen iltapäivän sosiaalinen seurustelukerho menossa tuossa. Ja mikä parasta, siinä on tuttuja ihmisiä keskenään, saattaa olla joku Oulun, mutta niin ne saattaa olla ihan naapuri-ihmisiä, viereisten talojen ihmisiä, mutta se saattaa joku olla kauempaa. Sillä etäisyydellä näissä ei ole väliä. Tuolta netin kautta. Tämä on semmoinen videokokous tai kokoontuminen. Tässä voi olla
olla tosiaan se päivän keskusteluhetki tai ihan vain kilautettu kaverille ja saattaa tämä olla semmoinen pikku sukuselvityskin tässä menossa. Ja juoru paljon. Ja juoru, niin just, joo, niin se, minä vain koitin väistellä sitä. Ja semmoisiahan me ihmiset olemme. Meistä on mukava puhua toisten kanssa asioista. Tärkeistä asioista ja vähemmän tärkeistä asioista. Ja lisää samanlaisia tilanteita että niin tähän sitä ollaan menossa. Ja muun muassa nyt Pudasjärvihän kuuluu tuohon Oulun kaareen tässä terveydenhoitomielessä. Ja siellä on nyt vanhuksille viritetty, mikä se oli väärä sana, vaan ikäihmisiä. Eikö ollut? Vanhukset on ihan oikein. No niin. Tämän tyyppisiä nettiyhteyksiä kotiin ja ihan siinä niin kuin auttamismielessä. Siellä on Utajärven keskustassa on 15 vanhusta niin valittu, jotka on rohjennut lähteä tämmöiseen mukaan. Niille on tuotu pelit ja vehkeet, nopeat yhteydet ja sitten vapaa käyttö, opetettu käyttämään ja opetetaan käyttämään. Ja niillä on vapaa käyttö tuolle vehkeille. Eiköhän nyt ole netin käyttö maksa muutenkaan sen jälkeen, kun se on tullut. Että kun sulla on se netti, niin ei sen käyttö niin kuin normaalisti maksa. Ja useimmat näistä on sitten myös tämmöisessä niin kuin hoitorenkaassa mukana, että siellä joku kodinhoitaja tai tämmöinen käy päivittäin, lähes päivittäin. Ja sitten aina välillä kilauttaa, että niin hei, minä olen tänä päivänä tulossa teille, että niin onko teillä kaikki ensinnäkin kunnossa ja riittääkö tätä iltapäivällä, tuonko jotain kaupasta tulossa. Tai että eilen tämä oli vähän naama harmajana, silmä harmajana, että miltä se tänä aamuna näyttää. Että pitääkö tulla heti aamusta vai tuunko vasta huomenna. Eli myös tämmöistä eräänlaista hoivapalvelua ja apua ja yhteydenpitoa. Tällaista sosiaalista kontaktia myös tulee siinä samalla. Ja näistä on hirviä hyviä kokemuksia. Ja jos vielä pallaan tuohon, niin tämmöisiä vehkeitä, kun heti arvaan, että ajattelet, että miten se mummu oppii tämmöisiä käyttämään. Niin useimmat näistä käytetään tökkäämällä sormella. Tänne niin kuin viritetään vaikka niin sen tyttären kuva tuohon, taikka sitten ja kodinhoitajan kuva viereen, semmoisena niin kuin kämmenen tai tulitikkuaskin kokoisina kuvakkeina, kuvina, naamakuva. Ja ne on niitä kosketusnäytöllisiä juttuja, että se, kun siihen tökkää, nyt minä haluan tuon kanssa jutella, niin se sitten lähtee soittamaan silloin. Ja se käyttökynnys ei ole, oikeastaan sitä kynnystä ei ole, muuta kuin se rohkeuskynnys, että mitä on tapahtuu, jos minä tuossa tökkää silloin enää. Se käyttökynnys ei ole niin kuin mikään kynnys. No otetaanpa, näytetään tuolta niin tuosta niin tarvitaan nämä kunnon yhteydet ja me on tultu siihen tulokseen, että niin ei meille kukaan muu näitä kunnon tietoliikenneyhteyksiä rakenna kuin me itse. Tässä on valtiolta ollut 4 vuotta rahaa tarjolla. On tarjottu operaattoreille, tuolta Pohjanmaan liiton kautta se on organisoitu, operaattoreille, että hei, tässä olisi teille 66% rahoitus. Rakentakaa verkot tuonne pitkin kyliin, kaikille kyliin. Mutta operaattorilla on sen verran kiire sillä rahan takaisin saamilla, että niin se ei riitä, että annetaan apurahoja, että tehkääpä verkko. Ja kun se ei ole tuonut tulosta, niin tässä on tultu siihen tulokseen, että no se pitää tehdä itse. Että otetaan toki rahat talteen ja mehän sitä verkkoa tarvitsemaan. Siis me kaikki. Niin otetaan rahat talteen ja tehdään itse se verkko. Ja yhteen. Ja että päästä semmoiseen tilanteeseen, että niin kuin täälläkin on sähköt, valot tulee kun joku nappasi, tiikka vissiin tullessaan nappasi.
valot päälle ja aukasin hanan, niin vettähän tulee hanasta aina sen verran kun me tarvitsemme. Niin tietoliikenne pitää saada samalle mallille, että kun me nappaamme sen auki, niin se toimii. Toimiihan se telekkari. Hän toimii sillä lailla, että me paamme sen päälle ja se vain toimii. Ja tämmöinen osuuskuntamalli on ollut hyvin suosittu ja se on meitä lähellä, meitä ihmisiä lähellä. Me on perustettu tämmöinen osuuskunta, Kairankuituverkko-osuuskunta, joka toteuttaa tämän verkon. Hommaa ne avustukset sinne ja rakennuttaa, ja miksei rakentaakin, mutta että rakennuttaa sitten tämän verkon. Sehän on, verkon rakentaminen on pääasiassa kaivamista ja solmiamista. Ja siinä niin on lähdetty liikkeelle ja nyt kun ollaan Taivalkoskella, niin tuo kartta näkyy vähän himmeästi tuolta takaa, mutta tavoitteena on, että Taivalkoskelle saataisiin tuommoinen runkoverkko. Ja tätä jokainen tuttuja paikkoja löytyy, että kun oikein kiirustatta. Täällä on tämä Itä-Taivalkoski ja Mettekylän seutu tuossa ja missä täällä on jurmulaiset näin ja Loukusan ja Inkeen seutu. Tuommoinen suunnitelma meillä on tehty ja sille on haettu rahoitusta. Ja viime viikolla, kun se oli, niin saatiin Pohjois-Pohjanmaan liitolta, joka operoi tätä valtion apurahaa, niin saatiin päätös, että Taivalkoskelle tehdään tämmöinen verkko. Tarkkaan ottaen, niin kun Pohjois-Pohjanmaan liitto pani haun auki, että täällä on rahaa tarjolla, kuka on kiinnostunut näistä rahoista. Ja me Kairankuituosuuskuntana päätimme, että ajat sitten jo päätin. Mutta me tehtiin tarjous ja suunnilleen 75 sivua asiaa ja runoja, proosaa ja suunnitelmaa ja tämmöistä, niin me tehtiin tarjous, että me olemme kiinnostuneita. Ja päätös oli yksimielinen, kun ei ollut muita hakijoita kuin me. Niin siitä nyt mennään eteenpäin. Seuraavaksi se päätös tulee valtuuston käsittelyyn, koska kunnallakin pitää panna siivunsa siihen. Valtion raha ei ole voimassa, jos ei kunta paa siihen. 8% siivua. Niin sellaisen asia etenee. Tuossa on sama verkko, mutta siinä on Pudasjärvi myös mukana. Pudasjärvellä tämä prosessi käytiin viime keväänä ihan justiinsa samalla lailla. Ja tarkoitus on rakentaa ne yhteen nämä verkot. Verkothan kannattaa, niin kuin sähköverkotkin ja ottaa Kankkula-ihmisiä, vesiosuuskuntien ihmisiä kaikki, niin aina on parempi, kun ne verkot olisi kiinni toisissaan ja olisi mahdollisimman laajat. Kun tuolla pimahtaa joku pumppu, niin täältä painetta tulee sinne. Niin sama tässä tietoliikenteessä. Tässä on semmoinen 1100 kilometriä tuota punaista viivaa. Siinä olisi kaivutöitä jollekin. Joo. Otetaanpa tuo sitten, niin nyt minä näytän vielä tuon tämmöisen yllytyskalvon muuten. Tämä laki säädettiin vuonna 2008 ja rahat myönnettiin siihen ja 2009 tätä pantiin auki ja lähdettiin viemään, mutta näille meidän seudulle ei ole ollut, tämä on niin kuin siitä asti ollut tarjolla tämä valtion raha. Ja kun se ei ole kelevannut, niin sitten valtion rahoittamana on myös pantu tämmöisiä yllytyshankkeita liikkeelle tämän asian markkinoimiseksi. Tämä laki pohjautuu siihen, että 95% Suomen ihmisistä niillä on mahdollisuus päästä hyvien palvelujen piiriin ihan kaupallisin perustein. Mutta sitten me kuulumme siihen yli 95%, niihin loppuprosentteihin, joille ei tämä kaupallisuus tuo näitä palveluita. Meitä on niin harvassa ja meitä on niin vähän, että meistä ei kerry tarpeeksi euroja ainakaan sellaisille operaattoreille, jotka haluaisi pärjätä hyvin. Niin ne on ne perusteet ja tämä
laki niin kun auttaa vakituisia asuntoja, yritysten toimipaikkoja, julkishallinnon toimipaikkoja saamaan nämä yhteydet. Mutta sitten se on sen verran löysä, siellä on sen verran löysiä, että kaikki vapaa-ajan-asunnotkin saadaan siihen samaan hyssyyn. Että me voimme rakentaa semmoisen verkon, että siihen vapaa-ajan-asunnotkin saadaan kytkeä mukaan. Ja voidaan kytkeä. Ei lopu potku kesken. Ja tämmöinen Itä- ja Pohjois-Suomi-hanke niin markkinoi tätä asiaa. Meille tosi hyvä kaveri. Tällähän on jotkut on ollut aikaisemmissa tilaisuuksissa. Meillä on ollut Pohjois-Pohjanmaan liitosta semmoinen hiljainen mies Timo Hänninen, joka on kertonut aina nämä asiat ja kertonut näistä palveluista. Viime viikolla, koska oltiin siellä Loukusassa. Oliko se viime viikolla? Viime tiistaina keskiviikkona oli. Sillä lailla, mutta Timo oli vuoteen omana, häntä ei saatu nyt Taivalkoskelle tällä kertaa. Niin tähän kyllä niin kuin satsataan tähän asiaan jo senkin järjestäjä, eli valtion puolesta, myös tähän markkinointiin, että hei, nyt on rahaa ja palveluja tarjolla, että no ottakaa. Pelkkä rahan tarjoaminen ja tarjollaolo ei riitä. Jatketaanpa sitten tuosta. Ja miten tähän sitten, mitä se tarkoittaa sitten noin käytännössä? Meillä pitää saada se nopea internetyhteys maailmaan. Ja se toteutetaan tuolla valokuidulla. Se valokuitu tuodaan teille pirttiin asti, kun lähette mukaan tähän hommaan. Tämä on siis osuuskunta. Liittyminen tähän osuuskuntaan maksaa 100. Ja se on osuusmaksu. Palautuskelpoinen osuusmaksu. Jos tutta katumapäälle jossain vaiheessa, että ei minä tarvitse tämmöistä tai muuta ottaa pois, niin kiitos käytöstä, tuossa on se 100. Sitä tarkoittaa se palautuskelpoisuus. Ei. Ehkä se nappautetaan, että yhteys poikki, mutta niin ei sitä piuhaa mihinkään riisuta. Voisiko se myyä sitten, jos talon myy? Joo, se menee siinä. Se menee siinä ja sillähän on arvoa. Ja tällä satasella niin eli osuuskuntaan liittymällä teille rakennetaan liittymä ja toimintakunto on asennettuna. Ja laitetaan yhdessä suunnitellen, kaivetaan, meillä on kaivinkone ja kaivetaan se sinne teidän pihan siihen kohtaan, kun te se itse haluatte. Kaajetaan kaivon mennessä ja kukkapenkki käännetään nurinpäin siinä samalla, niin ei tarvitse sitäkään kääntää. Teillä itsellä sitten pottumaan kyllä. Ja joo. Siinähän voi pottumaanlajassa empiä, että kaivatetaan ensin tuonne päin. Ei, kun kaivatetaankin tuonne päin, niin siinähän se on kohta nurinpäin. Ja jäljet peitetään sillä lailla, kun se sillä pienellä koneella haisuutin onnistuu. Mutta itse saatte kyllä kylvää sen nurmikon. Me jos rupeamaan siihen nurmikon kylvämään, niin se ei lopu koskaan. Se kuinka kylvätte paaksekaan? Anteeksi? Puolet metrin. No se pannaan sinne itänsä 70 sentin syvyyteen, mutta se on onhan se vähän sinunkin asia. Mutta tuolla tiealueella se pannaan siihen 70 sentin syvyyteen. Kestääkö se ajaa isolla autolla, vaikka auran autolla pääsee? Kestää. Siksikin on hyvä panna se kuitenkin jonkun verran syvyyteen. Että se ei ainakaan siihen nurmikon alle jää, siinä se saattaa vaurioida. Joo, ja jos suojaputken saa, niin se on aina parempi. Sitten kun on liittymä laitettu toimintakuntoon, niin ja sitten kysytään, että no toimiiko, koetapa toimiiko. No toimiihan se. Niin sitten pannaan mittari päälle ja sitten lähtee kuukausimaksu pyörimään. Ja te olette saanut sen 100 megan yhteyden, joka toimii molempiin suuntiin 100 megaa. Että jos minä puhelijalle Anopille soitan vaikka, niin, molemmat saa puhua yhtä joutuja vähintäänkin tarpeeksi. Ja yhtä aikaa. Ja yhtä aikaa. Ja se toimii niin kuin molempiin suuntiin. Meidän nykyiset yhteydethän toimii meille päin sillä täydellä vauhdilla silloin kun toimii, mutta se pois lähtevä suunta on hihasta. Saanko kysyä? Joo. Onko nyt kun on alussa tämä 50 € kuukaudessa,
tuo kuukausimaksu, niin kuinka paljon siinä on paineita nostoon sitten heti kohta? Se riippuu teistä. Miten? Sillä lailla, että jos meitä on vähän mukaan lähtiöitä, niin paljon herkemmin tulee sitä painetta, kuin jos meitä on paljon mukaan lähtiöitä. Ja sillähän me on jouduttu ja haluttukin luvata, että ainakin 3 vuotta tämä hinta on voimassa. Eli kun meidän rakennusaika on 3 vuotta, niin siihen on jo sitouduttu näin lähtövaiheessa. Se vaan, jos ei kato rahat riitä, niin se meidän yhteisvekseli venyy ja venyy ja venyy. Mehän ei voi sitä maksaa enemmän kuin meillä on rahaa, mutta häntä heittää. Pankki-ihmiset hän sitä aina heitättää. Joo. No, tällä hetkellä ainakin mobiiliverkko niin koko ajan vaan tehostuu ja hinta tippuu ja tippuu. Tässä sitten on teille riskit tässä nopeus tasaisena, mutta hinta tai nousee. Semmoinen riski on olemassa, mutta on se riski toisinkin päin. Kun saadaan velkoja vähemmäksi, niin jos me niin päätämme, niin ja meille rupeaa niitä tonnia kertymään sinne nurkkajuuriin, niin mehän voimme puoltaa sitä kuukautta. Että kun jokainen liittyjä on osuuskunnan jäsen, jolloin siis täysivaltainen jäsen ja jokaisella osuuskunnan jäsenellä on se yksi ääni. Ja me ei vielä tiedä. Meillä on tinkauskierros menossa, että kuka sen edullisimman tarjouksen antaa. Siis tässä yhteydessä on hyvä sanoa, että se 50 sisältää sen operaattorimaksun. Me ei vain tiedä, että onko se Sonera tai DNA tai kuka, kun meillä on se tinkauskierros vielä menossa. Että tähän ei tule erillisiä operaattorimaksuja enää lisäksi. Jos mulla on vähemmän ja sopii operaattorin kanssa tällä 50. Niin, siis nykyisin operaattori. Niin. No joo, mutta niin ei tämä vielä sulla ole. Kyllä se ei enää pidemmän. Niin, että kyllä joo, me ei sille voi mitään. Että, ei meillä ole sananvaltaa siihen sopimukseen, eikä taida olla kellään. Sitten yksi kysymys, mitä se päätelaitteita sitten, se vaihtaa ne päätelaitteet sitten, vai käytetään se ensin? Joo. Kun tuossa sanoin, että toimintakunto on asennettuna, niin se tarkoittaa sitä, että me kaivamme sen kaapelin meidän kukkapenkin läpi ja tuomaan sokkelireunaa ylös ja porraamaan seinään reijän. Toivottavasti sinä olet siinä auttamassa, kun jos minä ison poran kanssa tulen sinne pirttiin ja töräytän tiilikulkuvuorauksen läpi, niin siitähän semmoinen repun kokoinen reikähän siihen tulee. Mutta yhdessä katsotaan se reijän paikka ja kaapeli sisällä ja laitetaan päätelaite siihen ja se kuuluu tähän starttipakettiin. Että te ette niin oikeastaan tarvitse muuta kuin tämä. Joo, näin on. Siinä päätelaitteessa se on suunnilleen tämän kokoinen, mutta sillä on paksuutta joku 4 senttiä. Niin siellä on niitä liitäntäpaikkoja 4 tai 8, tuossa vähän arvotaan, että kumpi se on siis portteja, johon saa kaapelilla kiinni, mutta lisäksi siinä on, mitä sormeista tohtii tuossa näin, niin siinä on sitten VLAN-antenni, että sen saa niin langattomasti siitä ehkä 20 metrin matkalta tuommoisia tietokoneita siihen kiinni. Se on semmoinen se päällä. Sen te voitte itse sitä hallita. Mutta se oletuksena on, että se on päällä. Ja se on, se on tämmöinen nykyaikainen, vähintään saa 50 megan tuella, niin että se on teitä varten, että se on suojattu. Tai se voihan se olla avoinkin, mutta kyllä se ruvetaan panna taloudellisesti. Rivitaloissa varsinkin, niin sehän ei olla sillain, kannattaa käyttää vain niitä sinun huoneiston VLAN ja sinun huoneiston ja sinun huoneiston VLAN. Vaikka ne kylläkin olisi taitavasti kahta, ne näkyy toisille, mutta ei niihin pääse sisään. Onko tuo 100 megaa tuolta, niin onko se niinku teoreettinen maksiminopeus? Eikö se ole vähintään? Joo. Vaikka olisi hanoja auki kuinka paljon? Joo. Tuo lakikin sanoo, että se on vähintään. Sehän tämä
laista puheen ollen. Meillä on jo muutama vuoden ollut voimassa se, että kaikille suomalaisille pitää se yhden megan yhteys olla taattu ajasta ja paikasta riippumatta, mutta niin sehän ei vielä toimi. Mutta niin tässä on tarkoitus rakentaa semmoinen runkoverkko ja semmoiset yhteydet, että niin ne toimii väkisellä, ja tätä ei tarvitse meidän keksiä eikä vakuutella, kun tästä on Suomessa 28 vastaavaa esimerkkiä olemassa. Että se on tällainen kiinteällä yhteydellä se on paljon helpompi toteuttaa kuin Mokkula. No niin, eli niin ollaan siinä, että 100 mukaan ja 50 kuussa valmiiksi rakennettu. Ja jos vielä vähän emmityttää, että no on se kallista, tai eihän se minä tarvitse tämmöistä, mutta että jos tuo perikunta joskus tarvitsee. Tai jos on myymässä talolla, niin kyllähän se, siinä on helpompi myyä semmoinen talo, jossa on tämmöinen kiinteä yhteys olemassa. Niin sitä varten on mietitty tuommoinen kuituvaraus. Sanotaan kuituvaraukseksi tuommoista, että niin, kun se kone kerran on sillä teidän lähistöllä, teidän tontin kulmilla pyörii, niin tehdään se kaivuhomma kuitenkin niin sillä samalla kertaa, kun ne muutenkin siellä pyörii. Koska se on se kaikkein kallein homma, se kaivaminen ja isotöys. Niin kaivetaan se kuitu sinne sokkelin viereen kieville. Ottamaan sitä hetkeä, että te aikanne katsotte vesissä silmin, kun naapuri surffaa kovasti. Niin ja sitten tuutta siihen tulokseen. Hiljaa soitatte aamusella, että no laittakaa. Niin se on sitten helppo laittaa. Sen voi sitten laittaa kesällä tai talvella. Yöllä tai päivällä teoriassa, mutta niin ehkä mieluummin päivällä. Että ei tarvitse tehdä ne kaivuhommat pois siitä samalla. Ja siinä tuo hinnoittelu. Siinä se hinnoittelu on semmoinen, että ensimmäinen 100 liitytään osuuskunnan jäseneksi. Ja sitten 100 on kaivumaksua. No, konemiehet kyllä tietää, että sillä ei kovin pitkää ojaa kaiveta. Että ei tämä ihan vastaa sitä kustannusta juuri monessakaan paikassa. Mutta toisaalta osuuskuntaperiaatteeseen kuuluu, että niin se hinta ei saa tulla suureksi esteeksi. Meillä pitää saada teidät kaikki mukaan. Se ei riitä, että teistä joka 10 olisi mukana. Se ei riitä kunnalle, eikä se oikein riitä myöskään tämän homman pyörittämiseen. Saanko tässä yhteydessä kysyä sitä, että jossakin on liikkunut nyt se 60%, niin tarkoittaako se 60 nyt siis kaikki taloudet Taivalkoskella? Jokainen savu? Niin, siis kyllähän se sitä tarkoittaa, mutta se 60% on tavoite. Ja seuraavan 3-4 vuoden aikana. Joo, mutta silloinhan se, jos minä olen oikein tätä asiaa miettinyt, niin silloinhan me ollaan nimenomaan tässä keskustassa hyvin avaa-asemassa. Eihän niitä savuja tuolla sivukylillä kovin hirveästi ole, että täältähän se täytyy melko monen liittyä, jotta 60%. Kyllä se tarkoittaa myös sitä, että niin otetaanpa karrikoitu esimerkki. Lea on paikalla, silloin ei tule Jokirveskusta mitään. Mennään tuolle päätetään, että niin tehdäänpä tuo Mehtäkyläsuunta ensin. Ja silloinhan kustannuksia tulee vain siitä Mehtäkylän rakentamisesta. Silloin tarvii sitä 60% soveltaa vain siihen Mehtäkyläsuuntaan. Että se ei tarkoita, joo minä ymmärsin vähän väärin, niin se ei tarkoita niin kuin koko pitäjää. Se tarkoittaa sitä rakennettua aluetta. Kun eihän kirkolle ole, tai Jokijärvelle, Jokijärven suunnalle ei ole myöskään kustannuksia, jos sinne ei ole verkkoa rakennettu. Ymmärrätkö suunnilleen mitä tarkoittaa? Että siitä rakennetusta alueesta, sieltä olisi hyvä saada se 60% mukaan, niin silloin se haukkuisi. Joo, mutta sitten kun me ollaan tässä, meitä on varmaan valtaosa täällä nyt näitä kirkonkyläläisiä, niin sitten kun tulee sen kirkonkylän vuoro, kun Mehtäkylä on rakennettu, niin entäpä jos tästä alueelta ei löydykään sitä, kun sanotaanko vaikka, että joka 10 talo, kun monessa on toimivaa laajakaistaa ja Mokkulakin pelaa kohtalaisesti, niin jääkö tämä keskusta rakentamatta? Teidän pitää ruveta agiteeraamaan. Sitähän tässä varmaan jokainen tekee, joka se haluaa. Teidän pitää ruveta agiteeraamaan, niin ne tekee nämä sivukylien ihmiset.
Nämähän on sutena toistensa kimpussa. Sinäkö et ole vielä liikaa? Sen rahoituksen kannalta niin on hirveän tärkeää, että taajama-alueita liittyy enemmän, koska se julkinen raha tulee sinne haja-asutusalueille. Nämä taajama-alueet on toista sitä julkisesta rahoituksesta, näin. Niin sen takia niin tärkeää, että mahdollisimman iso on se liittymisaste sitten, koska siellä ei ole sitä ulkopuolista avustusta käytetty. Ja niin, taas sitten paljon tehokkaampi on rakentaa tähän taajamaan, koska täällä ne talot on 25 metrin päällä, mutta tuolla Juusilalla ne on 2 kilometrin päällä. Eli suhteessa se verkko, niin tässä saadaan se verkon piirin paljon enemmän taloja, siis metreinä, vaikka ne lähtisikin joka toinen talo. Kyllähän siinä niin kynnyskysymykseksi nousee nimenomaan se, että kuinka hyvin te tai me onnistutaan markkinoimaan se tässä keskusta-alueella, koska tässähän meillä se porukka on. Se on melko pieni osuuskunta, jos siihen otetaan vaan savut, jotka on tuolla sivukylillä. Näin on. Ja siinä se varmaan sitten on, kun monilla se on se toimiva yhteys, jolloin saadaan vielä vähän parempi ja olla valmis maksamaan sitä kuitenkin aika paljon enemmän. Jopa 100 meganin niin. Täytyy se ottaa huomioon. Silloin kun siinä ei ole muitakaan. Joo, ja tämä tilannehan on olemassa ja se on kirkolla paljon tiukempi se kilpailutilanne. Täällä ei niin sillä lailla tule hätäkätteen, vaikka ei oiskaan 100 meganen. Paitsi sitten kun ruvetaan niitä kaksisuuntaisia palveluja viljelemään. Vielä kommentoin Karia, että juuri näin, että niin noin rakentamismielessä kirkonkylältä ei tarvitse saada 60% mukaan, niin se silti on helposti kannattavampi kuin vaikka Mehtäkylän sivukylän 60%. Ei täällä tarvitsisi olla sitä. Ei tarvitse niin tiukasti sitä pitää huolta. Kyllä me niin kun olen sen oivaltanut ja laskenut sen 7 kertaan, että niin jos katsottaisiin pelkkää rahaa, jos tekisi omilla rahoilla, niin kyllähän nämä kirkonkylän ensinnä möykyttäisi ja teillä jokaiselle tyrkyttäisi ja kaiken varalta kaivapin vähintään postilaatikolle asti sen kaapelin. Nämä kohtaisella. Koska niin sen kaivun rakentamiskustannus on tässä huomattavasti pienempi kuin sitä sivusta. Joo, minä tässä keskustassa semmoisen vanhan talon korjasin ja siinä ei laajakaista kaapelia tullut taloon asti. Minä kaivoin viimeiseltä pylväältä sinne sen kuparikaapelin. Joo. Ja rupesin kyselemään sitten, että mitä se maksaa laajakaista. Niin sehän maksaa maltaita, että kyllä tähän varmaan kannattaa liittyä. Eli siinä olisi pitänyt Eltelin miehillä niin 2 pylvää väliä tuoda ilmateitse kaapelia ja sitten siihen liittymismaksu, niin mulle olisi maksanut Soneran laajakaista niin 2300. Joo. Tässä keskustassa. Se on suunnilleen rakentamiskustannus. Niin se olisi. Joo. Kyllä tuossa Tarvon jatkoksi, niin rivitalossa asutaan, niin 3 eri rivitaloa. Niin mihin vedetään, niin onko se joka asunnosta sitten aina tuossa se on sillä lailla, että niin siitä yhdestä rakennuksesta on se 100, mutta joka huoneistosta, asuntokunnasta on se 50. Justiin, ja samalla niin joka asuntoon tulee se 100 meganen. Että niin jos tällä änkyrästi sanoo, niin me ei hyväksytä rupiatte keskenään jakamaan sitä. Se ei myy semmoista liikkeelle. Me ei myy semmoista liikkeelle. Entäs sitten jos siinä niin jokainen ei halua ottaa sitä? No, siellähän meilläkin olisi, että he jää pois siitä eteenpäin. Taloyhtiö maksaa 100 niin, te porukalla maksatte sen 100, että me saamme tuotua sen kaapelin siihen rakennukseen. Jos teillä on taloyhtiössä 2 rakennusta, niin se on 2. 300. Ja siitä sitten sinä lähet, sinä et, niin sitten ne on sitä 50. Joo. Ja kyllähän tuossa niin meilläkin kannattaa joka asunto se varaus. Joo. Ja se tulee siinä, tavallaan se raskas varaus on jo silloin tehty, kun se kuitu on tuotu siihen teidän rakennukseen. Se on se kaikkein raskain. Muut on sitten näpertelyä siellä niin sisällä. Näillä ei ole sitten millään näillä puhelinkaasilla, vanhalla televisioantenikaapilla pitää merkitystä, vaan se pitää tuoda uudestaan tämä. Kyllä se pitää tuoda uudestaan. Jos on suht uusi rivitalo ja siellä on niin sanottu parikaapelin verkko, ammattimiehet puhuu näistä kat-5 tai kategoria 6 kaapeleista. Niissähän menee tuo 100 megaa, noin 100 megaa.
mutta niin noissa vanhemmissa rivitaloissa ei semmoista ole. Elikkä kieppirakennuksen viereen, niin se on tuo 220. Ja sitten kun te joskus rupeaa haluttamaan, että olisi mukava surfata oikein kunnolla netissä tai sinne tulee hyviä palveluja, sitten 50 käydään tekemässä se loppuhomma. Osuusmaksu on vero. Osuusmaksu on veroton. Ja se kuukausimaksu, tuo 50, niin se sisältää 24% alvia. Ja samaten tämä kytkentämaksu sisältää 24% alvia. Eli nämä on kaikki asiakashyvää. Ja sitten kun se sanoo, että hei, no kytketään meillekin se, niin peritään se ensimmäinen 50 ja siitä lähtee se kytkentämaksu ja sitten lähtee se 50 juoksemaan kuukausi. Tässähän jää sitten nämä, nyt kun meillä on nämä mokkulamaksut kuukausivuokra, nehän jää pois. Niin, jääpinä ainakin meidän puolesta pois. Niin, että se tavallaan sitten kompensoi. Ei halua ne isot. Että niin nythän tässä tulee sitten semmoinen tilanne teille, kun te olette tähän liittynyt. Teillä on maailman paras liittymä ja yhteys siinä talossa. Mutta sitten kun te lähdette mökille tai liikkeelle, niin sitten te tarvitte sitä mokkulaa, joka tarvitsee. Että niin sanoisin näin, että niin kyllä te sitä mokkulaa tarvitte eteenkin päin, mutta siinä talossa teillä on maailman paras liittymä. Se voi niin surutta sanoa. Se on maailman, sen parempaa ei ole olemassa tässä nopeus- ja laatu. Mutta rajoituksena on, että se ei toimi kuin siinä meidän talossa. Ei ole edes laboratorioissa sen parempaa liittymää, eikä käytännössä. Tällä samalla järjestelmällä niin syötetään muun muassa nuo kännykkämastot. Ja meillä onkin tulossa, puhun ehkä vähän ennenaikaisesti, kiivaat neuvottelut käynnissä operaattoreiden kanssa, me kaivavat rakentamassa verkkoa. Ja kaikki nuo kännykkämastot ei ole vielä sen kuidun varassa, vaan sinne mennään niin kuin linkkiyhteydellä. Niin kaikki operaattorit haluaa rakentaa kuituyhteyden kaikkiin näihin kännykkämastoihin. Se on luotettava se. Että niin, voisi vähän tällainen itsekkäästi sanoa, että niin tässä samalla paranee myös nuo kännykät. Ainakin sivukylillä ja sen luotettavuudessa. Kuusamontien varren kännykkämastot on kuidun varassa, mutta niin muualla se on hyvin harvat mastot on tehty kunnossa. Kerro vielä siitä, tuota mitään puolia verrattuna kuvaan. Niin. Valokuitu niin sinänsä niin otetaanpa tuo oli hyvä kysymys, otetaanpa tuo kuva esille siihen. Tässä on tämmöistä vähän häävimmästä valokuitukaapelista kuva. Niin tietenkin se on päätäpäin suojattu, se näyttää tuommoiselta kaapelilta, niin kuin mikä tahansa kaapeli. Mustaa pökkyä, pikkusen jäykkää. Jäykkää ja kestää tallata päälle, mutta ei se sitä rekkaliikennettä kestä, niin ainakaan jos se on kovalla alusta. Ja sitten siellä on näitä yksittäisiä kuituja. Tuo sisus on semmoista vejettyä lasia. Se on semmoista mikrometriluokkaa oleva lasi ja kyllä sen juuri näkee. Mutta niin sillä helposti saa kyllä pistettyä itseään. Se on niinku semmoinen neulan terävä. Ja siellä valopulsseilla siirretään sitä tietoliikennettä tuossa lasiputkessa. Ja tässä niin ei ole semmoista sähköä johtavia elementtejä tuossa kaapelissa niin se on sillä lailla tunnoton ukkosen. Että niin ukkonen ei näitä särje. Tietenkin on se, että ukkonenhan tahtoo purkaa sitten teillä kotona sen verkkopäätteen sen sähkösyötön, kun se tarvii sähköä se verkkopääte. Se on tuommoinen normaali, vaikka joku tämän mallinen verkkolaite, joka pannaan tökseliin. Se on oikeastaan tämä homman heikoin lenkki. Että kun se sähköpiikki voi tulla sieltä sähköverkon kautta ja se voi pimentää tämän. Että siihen pistorasiaan pitää laittaa jonkinmoinen ukkossuoja.
uusi. Koska kun sähkökatko tulee, niin pimeneehän se tämä sitten. Tämä meidän verkko rakennetaan sillä lailla, että sen varoaika on 10 tuntia. Eli kyllähän meillä joitakin niitä solmupisteitä tulee, kaappeja, tietoliikennekaappeja tuonne pitkin kyliä. Taivalkoskelle tulee 3. Niin ne on varustettu tämmöisillä upseilla, akkuvarmennetuilla systeemeillä, että ne toimii sen vähintään 10. Mutta niin eihän se, jos tämä loppupää on sähkötön, niin se pitäisi tämäkin verkkopääte, tämän sähkösaanti pitäisi turvata, että me silti surffastaisiin vaikka niin olisi sähköpuolella. Tuolla Pudasjärven kaidassa tänä talvena erityisesti on harjoiteltu sitä ilman sähköä olemista, niin Kipinäläiset oli tuossa joku viikko sitten niin 36 tuntia ilman sähköä. No nyt sitten huomenna tulemme tuonne Hilmaan, joka on näiden hankinta-asioiden kanssa niin ollut tekemisissä, niin huomenna tullee Hilmaan tämmöinen ilmoitus, että niin haetaan urakoitsijoita. Tämmöisiä urakoitsijoita, jotka kaivaa kaapelia maahan auraamalla, kaivinkoneella ja jympyttävät semmoisella tunkkisysteemillä tienalituksia, putkia tien alle siinä rakentamisvaiheessa. Niin ja siinä haetaan, onko täällä kaivinkonemiehiä porukassa tai ainakin tunnetta. Siinä on pienin haettava yksikkö on semmoinen koneryhmä. Ja se koneryhmä tarkoittaa 2 konetta. Konemiehet tuntee tuommoinen normaali telakaivuri, jos on semmoiset telat, joilla voi ajaa asfaltilla, eli se on siljatela. Ja siellä on sitten se kaapelialue, jossa on kauan paikalla. Se on se kone ja ei mulla sitä toisesta olekaan. Toinen on normaali pikkuinen näppärä traktorikaivuri, jossa on peräkauha ja keulakauha. Ja sitten siihen porukkaan pitää vielä olla 1 ihminen, eli niin 3. mies. Nämähän tarvii kuljettajaa, mutta sitten 3. mies, joka kuitenkin katsoo vielä, että kun tämä aura kulkee tuossa maastossa ja mennä kaputtaa semmoista kävelyvauhtia normaalisti, niin se ohjailee, että ei ole remmit ristissä eikä kaapelit solmussa. Ettei syrjyttää missään. Tuommoinen tarjouskilpailu meillä on lähdössä ja suurin osa koko tästä kustannusarviosta on tätä kaivuurakkaa. Laitteet ei maksa kuin 5%, 4% koko urakasta siinä aktiivilaitteet, kytkimet ja tämmöiset. Ja sitten jonkinmoinen projekti on niin ja kustannuserä, niin kun solmitaan näitä kaapeleita. Kuka se laittoi sitä kuparijohtoa vasta, niin sinne, niitä saattaa tarvittaessa surrata tällä lailla, niitä säikeitä yhteen. Mutta valokuitu, mitä oli ne säikeet, niin ne pitää hitsata. Eli kun semmoisella hitsisysteemillä sulatetaan se lasisäikeet toisiinsa ja ettei jää päälle sopivasti siis tosi fiksusti ja hyvin paketoituna, niin sillä tehdään se liitos on aika iso. Siihen tahtoo mennä rahaa tässä rakentamisessa. Joo, työurakkaa. Osuuskunta ottaa tarvikkeet. Ei tarvitse pelätä sitä tarvikeosaamista siinä kilpailutuksessa. Meillä aukeaa työurakka. Aukeaa Pudasjärvelle, aukeaa Taivalkoskelle toinen urakka. Ja sitten aukeaa 3. urakka Pudasjärvelle, jolla tehdään nämä liittymät. Meillä on niin kuin runkoverkko ja liittymät eri urakoissa. Ja sitten Taivalkoskelle 4. urakka, jolla tehdään Taivalkosken liittymät. Ne on niitä kukkapenkin käänteitä, pottumaan käänteitä. Niin, siinä, ja tosiaan se pienin yksikkö on se koneryhmä, jossa on ne 2 konetta ja 1 mies. Niin ei tarvitse niin kuin koko Taivalkoskea rakentaa kerralla, ei tarvitse olla niin kuin 8 konetta. Ja arvioi tätä Taivalkosken urakka, niin se vaatii kuitenkin semmoisen
vähintään 4 tämmöistä työkoneryhmää. Kun tuo kesä on niin surkia liian. Ja kun sitä saattaa tehdä oikeastaan oikein. Tässä on semmoinen havainnekuva. Tämä on se runkoverkko, joka menee pitkin kyliä. Se punainen viiva, joka näkyy siinä kartassa. Ja siellä on sitten tämmöisiä jakopaikkoja, kaappeja. Varmaan vihreitä kaappeja niin kuin muillakin operaattoreilla tuolla tien vieressä. Ja siitä tämä runkoverkko käy siinä kaapista ja siitä aina otetaan säikeet kullekin talolle omaa säilymää. Ja silloin puhutaan tästä kyläverkosta. Tässä meillä on ELYn kanssa. Valtio rahoittaa tuota runkoverkkoa, mutta ELY uhkaa rahoittaa näitä liittymiä. Sanon, että uhkaa siinä mielessä, ne on pannut tämän haun auki. Ne on Taivalkoskeltakin kirjoitettiin sinne pitkät tarinat ja hyvät suunnitelmat tuossa marraskuulla. Mutta ne ei saanut päätettyä vielä, että paljonko siihen myönnetään rahaa. Aamulla tingattiin kovasti tuolla Oulussa ELYllä, että sama juttu pudasta. Tingattiin, että miten sitä tulkitaan näitä asioita. Että maksaako se sisältyykö ELY-rahoitukseen tämä koko kaapeli, kun se pannaan tuon runkoverkon kanssa, saatetaan panna samaa oikeaa. No, maksaa ne sen kaapelin, mutta eivät sitä aseta. No entäs sitten, niin paljonko pitää, niillä oli joku semmoinen kumma omavastuurahoitus siinä. Kuinka liikkeelle taloa päästään sillä ELY-rahoituksella? Tällä hetkellä se on 100 metriä, mutta uhka tiukalle kun tingataan, meillä on tarjottu 30 metriä. Kun sehän on suoraan rahaa, että kuinka pitkälle se rahoittaa. Se on tarjottu siihen 30 metriä ja siitä sitä nyt väännetään. Toivottavasti se leviää ennen kuin on ruohoviitu. Jakamusta kuinka kauan pystyy vetämään kyläverkkoon? Onko se kilometrin määrä? 2 kilometriä. Oikeastaan tämä ei ole se raja, vaan tuo on se raja. Että nämä voi olla korkeintaan 2 kilometriä. Ja nyt se runkojohto on siitä 2 kilometriä puolella. Niin, 2 kilometriä puolella. Sillekin on tämmöinen lainsäädännöllinen perusta. Laki sanoo, että tuota punaista verkkoa pitää viedä kaikille asukkaille enintään 2 kilometrin päähän. Että meillä kaikilla pitää olla mahdollisuus saada tuo laajakaista yhteys. Ja että tuo häntä ei saa olla kellekään yli 2 kilometriä. Jos joku taloryhmä, jos tätä väliä olisikin vaikka 5 kilometriä, niin tähän runkoverkkoon tehtäisiin punainen oksa ja tuosta lähdettäisiin jakamaan sitten tätä kylää. Se toimii sillä lailla. Nämä on rahoituksen sääntöjä. Tällä ei niin oikeastaan ole tämän tekniikan mittaista. Ja vielä vielä tämä himmeli toimii sillä lailla, että meillä on tämä kairankuitu, joka rakentaa runkoverkot 2 pitäjään. Ja sitten meillä on kumpaankin pitäjään perustettu tämmöinen kyläverkko Oulu, joka rakentaa ne liittymät ja vuokraa ne kairankuitu. Jotta kaikki, sanon tämän siksi, että tämä ei mitenkään näy teille asiakkaina, mutta kun te olette lukenut kunnanhallituksen pöytäkirjoista, että tämmöistä on tehty ja tämmöistä tehdään, niin kaikki pitää olla julkishallinnossa avointa ja osuuskunnassa avointa, niin pitäisi kertoa ja kannattaa kertoa. Tämä Taivalkosken kyläverkko Oy on hakenut sitä ELY-rahaa, että saadaan rakentaa ne liittymät. Ja sitten kun se rakentaa ne, niin se vuokraa kairankuidulle. Te jokainen olette kairankuidun asiakkaita. Ja teille ei niin kuin tämä näy mitenkään. Siellä on vaan sattumalta sattuu eri firman miestä rakentamaan teille sen liittymän, mutta niin pitäisi sitten niin sillä lailla vaikuttaa teihin mitenkään. Ei kun mukavaa. Meillähän Taivalkoskella pyörii semmoinen homma, että tuo Lea, missä se Lea on? No niin, Lea on sillä töillä, että se markkinoi ja tarjoaa teille ja kertoo kaikki asiat näistä laajakaista hommista ja minä jelppaan aina välillä. Minun puhelinnumero on ollut näissä ilmoituksissa ja varmaan jatkossa tulee ilmoituksessa näkymään, että saapi soittaa. Ja
toimisto on tuolla kunnantoimiston kakkoskerroksessa kunnanhallituksen kokoushuoneen vieressä. Siellä tervetuloa poikkeamaan. Ja meillä on tämmöistä lehdykkää jaossa, löytyy myös netistä kairankulku.fi ja täällä on kerrottu nämä samat jutut, mitä minä äsken kerron. Ja sitten on liittymissopimuksia. Tässä suunnilleen kysytään nimi ja sotu- ja laskutusosoite ja että mihin paikkaan laitetaan. Ja on täällä sitten kaksi tämmöinen vaikea asia, että niin, otatteko heti käyttöön vai otatteko sen kuituvarauksen? Raksi jompaan kumpaan. Hei, voisitko tästä vielä vähän kertoa, kun tässä katselen tätä paperia, niin täällä takana puhutaan näistä mahdollista kaapeli-antenni- ja satelliitti-TV:n mukaan tulosta, niin olisiko meille tulossa uusia kanavanippuja? Joo. Tässä, eli sieltä palvelupuolelta, niin kun on kerran tämmöinen kunnon rööri teille kotiin, niin sitähän kannattaa ilman muuta käyttää hyväksi esimerkiksi TV-katselussa. Koska silloin voisi sanoa näin laajasti, että kaiken maailman kanavat on teidän käytettävissä. Ei maksutta tietenkään, mutta se reitti on teidän. Niin kuin Taivalkoskellahan ei näy kaikki kanavat, mitä näkyy esimerkiksi Oulussa. Ja se johtuu tästä lähetejärjestelmistä, että niin kun tuo televisionkin lähettäminen, signaalin lähettäminen on kallista, siinä on kalliit systeemit tuolla, niin tätä kautta, kun tämä on yhteydessä kaikkeen maailmaan tämä nettiyhteys, ja se on semmoinen reikä, että se riittää niihin TV-lähetyksiin ja kanaviin ja HD-kanaviin, niin tämä mahdollistaa sen TV-palvelun. Ja kun se reikä on auki, niin siinä täytyy jonkun semmoisen TV-palveluoperaattorin kanssa tehdä sopimus. Ja sitten ne kysyy välillä, että niin kanavia tulee sen verran, mitä sinne on sopimuksessa sovittu. Niinhän se toimii tälläkin taivaalla. Tai satelliittiantenissa. Sopivia korttia koneeseen tai sopiva sopimus. Niin ja yksi esimerkki, tämmöinen peruspaketti, 22 kanavan peruspaketti, TV1 eteenpäin. Ne mitä nytkin katsotaan taivaalta, mutta siinä on 22 kanavan paketti, niin sen voi meistä kuka tahansa ostaa nyt. Hintaa 7,50 € kuukautta. Ja me on Tingata ränkytetty tuossa, että hei, nyt meillä on iso verkko tulossa ja meitä on paljon asiakkaita tähän tulossa. Otettu siihen Utajärveläisten mukaan, oman lasku, ainakin tässä tinkausvaiheessa. Niin tällä hetkellä ollaan hinnassa 2,5 € kuukausi. Ja se on se perus 22 kanavan paketti. Mutta niin ei me ole vielä löyty kättä päälle, kun se pitäisi saada aikaa tingata lisää. Se pitäisi saada siihen 50 kuukausi. No se on tavoitteena. Minä olen 60 senttiä sitä tarjonnut, vaan ei sieltä ole vielä kuulunut lämmintä kättä siihen. Niin silloin, en tiedä onko se 60 senttiä mikään tarkka hinta, mutta 2 € on liikaa, että sen saisi laitettua siihen, että se sopisi siihen 50. Nyt kun tähän valitaan se operaattori ja uudella oikeastaan koneella, onko koneella sitten tarjotaan? Ja vaikuttaako se operaattori ollenkaan näihin keinoihin? Voi joku huono tarjoaja ottaa? Tai tulee toinen operaattori vielä siihen niin tarjoamaan näitä tietokanavia? Molemmat mahdollisia. Niitä on irto-operaattoreita, Maxisattia ja tämmöistä, jotka tarjoaa täältä netin kautta. Ja useammalla operaattorilla on myös se oma TV-palvelu, tavallaan semmoinen koti-TV. Joillakin voi olla semmoinen koti-TV-palvelu Sonella. Niin mutta se, niin kun tässä kirkolla se Soneran koti-TV taitaa toimia, jos saa sen 24 megan yhteyden, niin Sonerassa. Siihen se tarjotaan, mutta ei. Ja kyllä se, meillä on Pudasjärvellä semmoinen kotona ja se ei vielä taho riittää se 24 megaa, kun eihän se käytännössä ole puolet siitä. Niin siellä tahtoo käydä niin kuin olympialaisten aikaa siinä poltijuoksussa, että 60 metriin asti meni hyvin, mutta pieni kuva jämähti ja seuraava oli se no niin. Seuraava kuva olikin sitten, kun siellä oli jo semmoinen kaulassa ja käytti. Ja semmoista, ei me semmoista kestää.
Ja varsinkin jos on joku herkkä elokuva, niin eihän siinä kestä katkoja. Otetaan sitä, ensinnähän siitä menee 10 veron, se auto. Se on 40 jää. Sitten siitä menee semmoinen pikkusen yli 20 tämä homman maksamista. Se on semmoinen kylläpöllä. Ja siitä menee yli puolet tähän. Ei se loputtomiin maksu. No joo, siis se jatkuu aika pitkälle. Mutta meillä on pitkällä rahoituksella tämähän on iso ilmiö. Niin pitkällä rahoituksella on se ja siitä menee yli 20 kuussa, jokaisesta 50 sen lainan maksu. Pääomameno. Ja ne lainat on nyt tällä hetkellä sovittu 20 vuoden maksuun. Kyllähän se laina pienenee tuossa vuosien myötä. Jos otetaan vaikka siellä puolivälissä. Ja sitä lainaa on sitten enää kuin puolet jäljellä tuossa 10 vuoden kohdalla. Niin vähän semmoinen näkemys on noilla talousmiehillä, jotka tätä on nikkaroinut, että